Kerran kesät kuvat. Kenäkin on? Ennen ja älä vittu naulaa. Adios, señorita. Como Tony. Mä lähtee herrata tukka. Como... Como quieres? Unos, dos, tres, cuatro... No, tres, tres. Vale, y ese, el pelado. Como quieres? Cerveza. Holman. Tres. Holman. Así? Así? Trinidad. Trinidad. Ja. Paras video ikinä. Mä sanoin jo tässä vaiheessa. Pakko etapuosta tänne pitkälti.